Vaalitentit on nyt nähty ja väittelyt on käyty. Presidenttiehdokkaat ovat kiertäneet ympäri maata hurmaamassa suomalaisia äänestäjiä. Otetaan juoksijat tähän radalle vielä niin katsotaan pikkusen tarkemmin, että meidän mielipidemittauksen mukaan kakkospaikassa tiukimmin olivat kiinni Paavo Väyrynen, Pekka Haavisto. Hyvä, kiitoksia. Katsotaan sitten, mitä meillä on tänään netissä tarjolla vaaleihin liittyen. Kyllä, ja siellä on jo kova kuhina päällä ja pohdinta siitä, että kuka hyötyy nyt näistä 6, 5, 4, 3, 2, 1. Numerot pyörivät 40,1. Niinistö kakkosena. Tai kakkosen ja kolmosen välisestä erosta, mihin Kimmokin tässä viittasi, eli Haavisto, Väyrynen. Otetaan tuosta ja katsotaan. Äänissä on eroa 43 000 kappaletta, vähän reilut. Vaalipiirissä. Tämä Vaasan vaalipiiri on siinäkin tapauksessa mielenkiintoinen, että täällä Haavisto ei yltänyt edes 4 suurimman joukkoon. Ja sitten kun katsotaan Paavo Väyrysen kannatusta vaalipiireittäin, huomataan, että odotetusti jo 61,5% ja Haavisto on selkeästi nyt aloittanut nousun sieltä ennakkoäänten jälkeen. Ennakkoäänissä hänellä oli 14,8, nyt 15,2. Väyrysellä myös kannatus on kasvanut. Katsotaan sen verran tätä karttaa, kun oli puhetta näistä pohjoisen ja etelän äänistä, niin tässä on ensinnäkin Väyrysen kannatusluvut vaalipiireittäin ja kyllähän sitä näkee, että tuolla pohjoisessa piireittäin meni. Eli ensinnäkin Sauli Niinistö ja kokoomus vahvisti suosi. Pekka Haaviston osalta tilanne oli sama, kaikissa vihreiden kannatus parani vaaleissa. Paavo Väyrynen käytiin nimenomaan Haaviston ja Väyrysen välillä. Ja jos tarkastellaan vähän tätä kamppailua, niin lopullinen ääniero heillä oli yli 37 000. Mutta katsotaan, miten tilanne kehittyi illan aikana. Eli kun ennakkoon äänestäneiden äänet oli laskettu, niin siinä vaiheessa tilanne oli vielä se, että Paavo Väyrynen olisi menossa toiselle kierrokselle. Ja kaulaa oli suurimmillaan yli 79 000. Mutta sitten kun päästiin tänne 90%. Väyrysen etumatka on koko ajan kapenemassa. Katsotaan vielä, miltä se näyttää laskettuina ääninä. Eli alempi käyrä Haavisto, ylempi käyrä Väyrynen. Nähdään, että ensin se lähti levenemään mutta nyt ollaan todellakin enää runsaassa 30 000 äänessä, mitä tuo ehdokkaat ovat olleet kaikkein suosituimpia. Mutta niihin uusiin herkkuihin todellakin, niin kun ensimmäisellä kierroksella kilpailijat olivat tasaisella lähtöradalla, niin nyt ollaan sitten takakaarteessa. Tuosta kello 8 aikaan kilpailijat lähtevät sitten juoksemaan sitä mukaan, kun ääniä kertyy. Ja tässä meillä nyt on pohjalukemana viimeisimmän vaaliennusteen tulokset. 10 sekuntia noiden äänten tuloon, 5 sekuntia. Aivan kohta kuulemme siis ennakkoäänet ja saamme osvittaa siitä. Ja siinä ovat äänet 65,4% Sauli Niinistölle ja 34,6% Haavistolle. On edennyt melkein 50%, eli puolet äänistä on laskettu ja Niinistö näyttäisi lisäävän etumatkaa, eli kun ennakkoäänten jälkeen oli 65,4%.